Kävin tänään Gigantista hakea tämmösen GoPro-näytön, millä on ainakin mun mielestä älyttömän iso paketti. Siis tää näyttö on näin pieni ja tää paketti on näin iso. Tämäkö on sitä ekologista? Aiemmin ei ole ollut GoProssa näyttöä, koska me ollaan käytetty sitä vaan semmosessa erikoiskuvien kuvaamisessa, että laitettuissa aina johonkin... Anteeksi. Että ollaan laitettuissa aina johonkin päähän tai auton kylkeen tai ihan mihinkin vaan semmoseen paikkaan, missä nyt ei tarvita näyttöä. Mä oon käyttänyt näyttönä sitä puhelinta, koska se on niin kätevä sit semmoisessa, kun ei muutenkaan pääsisi sen kameran luo, niin sitten näkee, miltä se näyttää etänä. Mut nyt tosiaan, kun mä oon ajatellut alkaa aina tekemään näitä vlogeja enemmänkin, ja mä varmaan kuvaan aika paljon tällä GoProlla. Toi näyttö tulee olemaan ihan kätevä sen suhteen. Tuo valo huonosti. Mulla ei tosiaan täällä kämpäs, kun tuolla on yksi iso valo tuolla jalkalamppu, niin tää on ollut vähän hämärää. Tää on ihan hyvä tälleen asua, mutta huono kuvata. Mulla on aiemmin ollut Gigantista vähän sellainen huono kuva. Toi Lahti, mistä mä oon kotoisin, niin siellä on Launeella yksi Gigantti, missä jotenkin aina kun sinne menee, niin siellä saa odottaa palvelua tosi kauan. Ja se on ollut vähän sellainen nihkeä, ihan kun ne... Oli ollut vähän semmoista palvelua, että myyjät ei oikein tiedä mistään mitään. Tänään kävin Villen suosituksesta tuossa foorumin, Helsingin foorumin Gigantissa. Kävin sit sieltä tuossa GoPro näyttöä, vaikka mä tiesin, että tää on kalliimpi kuin esimerkiksi verkkokaupassa, josta mä ajattelin sen alun perin hakea. Ja yllätys oli itse asiassa suuri, koska tää näyttö maksoi Gigantissa 130 ja verkkokaupassa 85 euroa. Joten, ja täysin sama näyttö, ei siis mitään eroa. Ja hintaero on lyhyellä matikalla semmonen 50 euroa. Ei mitään järkeä. No, menin sit sinne, itse asiassa Ville ei hoitaa tekniikkaa. Menin sinne Giganttiin ja sanoin, että halusin ostaa tommosen näytön. Ja mainitsin sitten, että verkkokauppa myy 85 eurolla. Että sit kysyin, että miksi on niille niin paljon kalliimpi. Myyjä oli silleen, että ei mitään hajua. Ja menin vielä tarkistamaan verkkokaupan sivuilta ja ihmetteli, että miksi on, että mistä ne on saanut niitä niin halvalla. Sitten se vaan totesi, että eihän se niinku minun asiakkaan vika ole, että hintaero on näin suuri. Että totta kai ne myy sen samaa hintaa. Ja antoi itse asiassa vielä euron alennusta. Joten foorumin Gigantti. Suosittelen. Tuossa ylisuuressa paketissa oli ensinnäkin... Siis mä sain 6 tämmöstä taustakoteloa uutta. Mä olisin tarvinnut 1. Just huomasin, että tää valohan on hiipunut koko videon ajan, että on täysillä. Pitää pistää latauksen. Parasta uusissa laitteissa. Tosiaan, Gigantti Foorum 5x5. Piti tulla tämän huoneen ainoan valon viereen puhumaan, koska siitä akkuvalosta loppui viimein virta. Mä jo leikkasin ton äskeisen videon, minkä te näitte, mutta siinä on yksi todella ärsyttävä asia, joka mun on pakko vielä tähän loppuun sanoa. Jos te ootte yhtään niin kuin mä, ja teillä on kameroissa sellaiset kääntyvät näytöt, mitkä te voitte kääntää ittenne silloin, kun te kuvaatte selfieitä, niin kääntäkää ne näytöt pois itsestänne silloin, kun kuvaatte. Muuten te vaan vilkuilette sitä näyttöä koko ajan, ja se on hyvin häiritsevää, kun puhuja katsoo koko ajan tonne sivuun, eikä tähän linssiin, missä se katsoja on, minne pitäisi puhua. Mä oon monelle tästä neuvonut, ja mä menin nyt itse tekemään tämän saman virheen, joten anteeksi.